Joo, eli Elektrosavulta tuli mulle tämmönen Kangeri Supbox Mini Starter Kit, eli se on niinku aloituspakkaus. Ulkonäöltä tämä on heti sanonut, että hieno. Hieno ja kättenkäppu nyrkkisilmä. Hyvän tuntunnon käes. Teho sieltä tässä on 7-50 wattin välillä. Kaikki ihan perustoiminnot, tulitusnappi, näyttö. Vatiin sieltä pienemmälle ja isommalle. Sitten tuossa on tuo lattasportti, tuosta se laatta, että ei tarvitse erillistä latuuria. Akku tullut sitten tähän. Tämä on minusta kanssa kätevä, niin ei tarvitse mitään ruujata, vittu tämä toimii magneetilla noin. Ja ja akun koko mikä tullut on se 18650. Semmoisella akulla toimii tämä ja eli jos ostaa tämmösen, niin ei tarvitse kuin tämän paketin tilaa, starter kitin ja sitten aku. Että niillä pitäisi se sitten alakku. Eilisellä videolla kun unboxasin, niin siinä tullut sitten, tässä on valaaminen tällä tankissa on sisällä sitten kiinni, niin vastus ja sitten tullut yksi vastus mukana. Minähän olen laittanut itse nyt heti sen RPA:n tänne, mihinkä pystyy sitten itse virittelemään vastukset. Ja tämä on pikkusen, se on vähän muuttunut tuo RPA erilaisessa, että siinä on kummallakin puolella näkyy tuommoiset kaksi tuommoista reikkeä. Tuommoisia. Että niissä ei ennen ollut, mutta nyt ne on muuttanut sitä, että sitten kun sen pumpulin laittaa ne sisälle, se pitää just tuohon reijään. Tuohon asetella ne pumpulit. Peittää niinku nuo reijät. Päivän on itse käytellyt tätä ja on ollut kyllä tyytyväinen, että ei mitään moittimista, ei valsko mistä. Ei valsko mistä, eikä vuoda, eikä muutakaan semmosia, että hyvin pelittää ja ja niinku aloituspakkauksessa, niin laatu verve. Minusta tämä on ihan hyvä paketti niinku suoraan niinku aloituspakkauksessa ottoo. Ensin voi höyrytellä niillä tavallisilla vastuksilla ja sitten ruveta opettelemaan, kun tässä tullut sen mukana tuo RPA, niin siihen itse tekemättä. Niinhän minäkin joskus sitten opettelin itse tekemään ja ja netistä löytyy ohjeita ja YouTubesta videoita, että miten tehdä, että itse oppii kyllä helposti tekemään, niin kuin olen itsekin olen opetellut. 79,5 € on tämä hinta. Ei tuo ole minusta paha hintainenkaan. Ihan hyvin tämä antaa höyryä, varmaan jolle toisella nesteellä paremmin, niin antais. Mulla on tässä mentholi, nikotiini ton menthol neste. Mutta en voi kuin suositella tätä laatetta ja arvosanassa ei pysty antamaan mitään muuta kuin se 5/5. Että hyvä laate, mitä on pari päivää nyt testailu, niin ei mitään moittimista.